No niin, eli mulla on oma talo nyt. Joka näyttää aika tyhjältä. Haa. Eli mun ei periaatteessa varmaan kannattaisi... ostaa tätä. Aika helposti tää nyt topat. Taverna. Okei, eli tässä voi olla niinku monta tarkoitusta tällä. Rakennuksella, että se voi olla business tai sitten se voi olla niinku asuinpaikka tai jotain siltä väliltä. Se on luultavasti tätä kautta siis. Forget the mice. Adventures are best done with your instincts. I can hardly see you. Eli mulla on asunto tossa ja tässä olisi niinku sitten työpaikka. Siinä menee tuo prosessi. All right. Shall we start with this one then? Don't bother me, you little... Puu veistämään suoraan tavernan yläpuolelle. Okei. Okay.
Onneksi noi voi, jos tekee virheen, niin saa noi kontribuutiopisteet takaisin. Ketä on vielä niinku kehittämättä sitten? What do you want? You need workers or what? Okay, nyt mä palkkasin työntekijän, nyt pitäis se vaan pistää. Tarvitsen niinku... Tuossa on yksi workeri. S plywood ja logia. Lokkia on, mut S-plywoodia. Use chopping in the processing window. L. Miksen mä voi pistää näitä jalkaa? Eli season passareita vaan pystyy. Sitten missä se oli varasto. Energia on lopussa. Tän jälkeen annetaan orjien, eikö siis työntekijöiden, tehdä loput. Ostetaan loput aineet sitten markkinoilta. Vähän plankkia eikä plywoodia. Joku oli jo viidejäkin nostanut sitten. Okei, selvä. Mielenkiintoista. Ai niin, mulla ei ollut varehoussissa. You can use the storage even at home. Just leave me alone.
aika vähän epämukavaa seilata näissä. Tässä ei voi mennä alemmaston hinnan kanssa. Oho! Omenoita tarvitaan. Omenat on tosi, tosi haluttua tavaraa. Okei, eli omenia kannattaa kerätä, päättelisin. Olenkohan tossa vielä? Tää on ihan rikki. Joo. Tarkkuuteen lisää. Ylivoimaa.
Lähin vähän väärään suuntaan menemässä. Tästä alas. Se varmaan tulee perässä. Lapsen haamu. Goblini shamaani on tossa. Näyttäis tonne ylös tasanteen tohon tyyppiin. Ah, se on komentaja. Ah, että näitä ei tarvinnut tappaa näitä. Jaha, tää oli näin helppo. Nyt tuntuu olo tyhmältä. Ihan kohtuullisen hyvin latautunut toi niin jaksaminen tässä tapelleessa, että ehtii taas grindaamaan jotain. Forbidden Alchemy. Black Sun. Joo, nyt sain hanskat. Näitä piti hommata ihan käsittämätön kasa, että niistä oli jotain hyötyä.
jaha, nyt sinne pitää mennä niinku pidelle sitten. Beatlelle pitää mennä puhumaan. Ah, tässä on tikkaat. Älä tipahda. Aa. Okei, nyt päästään tänne sitten. Okei. Tappelu. Pomoa vastaan. No se oli yllättävän helppo. Find Beetle hiding somewhere at Crown Castle. Siinähän se on. Siinähän se on. Isoisä haluaa puhua. Okei, tää on itse asiassa. Jaha, okei. Kappas. Näyttää nyt täältä näin näköjään niinku uusi puku sitten. The storage even at home. Mennään nyt juttelemaan saman tien Igorille.
there was a time when I dreamed of being a great adventurer. I ended up returning back here. I must admit that I regret it. Lisää tavaraa. Treat the villagers as you would like to be treated. Worries me to hear that my grandchild Emma has nightmares haunting her. Treasure chest ei saa näin avaimilla auki. Tämäkin liittyy tähän asiaan. Caught you in my trap. Krio, me nähtiinkin. That's fresh from the water, isn't it? I made a good choice coming here. What? The fishes are fresh. What? Kaikki antaa mulle leipää. That looks yummy. Fresh as it gets. Oh, oh. A good fishing rod is only made by oneself. I'll give you my recognition if you catch a mud skipper. I swap Fisher's token for fish. Been far out in sea? It's rich of... Näköjään tarvii tosiaan eri asuntoja hommata eri tarkoituksiin, niin kuin varastoksi ja muuten. Se on koiranpentu, joo. Ja täällä on narreja. Joo, täytyy vaan hommata. Tietysti ne varmaan haluais, että käyttäis oikeita rahaa. Saiskohan sängystä jotain etua? No. Tätä vaan pitäisi sitten ruveta. Noni. Hyvin tulee kyllä pisteitä.
Okei, okay, niin siinä pystyisi käyttämään noita näiden nopeutuksia. Okei, näitä näköjään voi ostaa niin kuin ihan pelivaluutallakin näitä muuten näitä helmillä saatavia. Mikä on ihan kiva tietysti. Hinnat voi olla korkeita, mutta niin kuin ei ole pakko käyttää oikeaa rahaa. Viisi milliä vähän päälle. Mode. Okei, eli se on, tää on aika kätevä itse asiassa. Mulla on jotain interior pointseja, mitä sinne saa jotain ehkä. Se pitäisi ostaa. Okei, se pitäisi ostaa näkyy. Ei ole ilmaisia. No siinä on pöytä. Siinä on nyt rakennettu pöytä sitten. Ensimmäinen esine täällä. Näköjään lemmikkikin on. Lemmikit tykkää olla täällä talossa sitten. Mikä on ihan jees. Noin toi. Secret gift pack on tässä näin. Okei, täältä saatiin ihan settiä. Seitsemän päivää joku setti ilmeisesti saa. Tää näyttää hyvältä. Ja. Mennään perinteisellä.
find its resources. Okei, onpas tällä... Joo, onpas tällä niinku liivit. Karoksia, clothes. Inventaariota vaan, kiitos kyllä. Noniin, nyt näyttää huomattavasti paremmalta. Niin, eli PR-inventori löytyy tästä. Character shotti. Storage made. Noin. Valuepakki. Toi valuepakki taitaa mulla itse asiassa olla jo. Käytetään toista, kun tarvitaan. Enhancement chance. Okei. Okei, tuolla voi herättää jonkun henkiä. Okei, se menee tänne näin. Mulle tuli tää panssarisetti takaisin. Ja tissiliivit tulee tosta. Okei, selvä. Selvä. Aseenkin. Aa, niin se on vaan ton näköinen. Nyt on mennyt tämmönen fantasiakirves mulla. Tämmönen fantasiakilpi. Ja sitten ne katuu tosi... katoo johonkin. Joo. Suuntaa. Tää on punaisella jostain syystä, eli varmaan ei kannata vielä edetä tohon suuntaan. Täältä me tarvittiin kelottaa. From Princess Jurat.
Do you think we can trust Ethan? Strange. I can't remember how we got here. Eli yksi muraali on jäänyt lukematta jostain syystä. Okei. Okay. Muinainen ase. Apua, chief. Kaksi muinaista tappelee. Se herättää henkiinkin. There was a time when I dreamed of being a great adventurer. I ended up returning back here. I must admit that I regret it. Oh, my head. Tää on tämmönen noppapelin ja toivottavasti tämä menee ihan samalla tavalla kuin joku tavallinen tota noin korttipeli. Yritetään saada ilmeisesti vaan parempi käsikin toisella.
any remedy for headaches? Jos mä oon valinnut, niin millä mä... hyväksyn tämän sitten. Kässä on ilmeisesti ykkönen tässä. Tässä saisi mennä vähän nopeammin kyllä eteenpäin tää peli. Koska jos mulla on siirrot loppu, niin turha pitkittää. Ja nyt pitäisi vitosia ruveta vähän hommaamaan. Tai niitä mitä ei ole siis. Vitosta ja kutosta. Niitä kuutosia sitten ei tule. Ja nyt niitä kuutosia enää tule. Periaatteessa joudun turhaan odottelemaan 30 sekuntia. Jarr. Tämmönen peli. Tämmönen Lord Information. Lähdössä seikkailuun täytyy olla puhua. Welcome, adventurer. Would you like to try the potions that I've made?
Hevonen. Is it your first time here in Venice? Jos on. Found the right place if you're looking to check in horses and donkeys. Ah. You should be aware that you can only ride one mount at a time. Noni. You can either capture or directly buy horses. Though it's not here, there's a huge horse market in Hyden. Have you prepared carrots? They recover the health of horses and donkeys. Tässä on yksi ohjeet. Wild horses can be tamed with a capturing rope. Aika. No jaa, en tiedä onko kalliita. Stable register mode. It's easier. Siinä on mun heppa. Okei. On tää kyllä nopeampi kuin juosten menis. Tänään onkin jo koko porukka. Okei, ulos ei näköjään voi pistää. No siinä on nyt kova keittiö. Noi. Ah, toi pitäis voittaa minipelissä. A
there was a time when I dreamed of being a great adventurer. I ended up returning back here. I must admit that I regret it. No, nyt ei mennyt hyvin. Mitä Clump of Fives? Pitikö se vitosita olla? What? Pistetään nyt kolmosia, etsitään sitten niitä. Mä en nyt tajua, miten tää pitäis... Niin, että mä voin rekisteröidä tänne. Okei, tosta se piti päin. Ykkösiästä. Toivottavasti rupee kuutosia kiettiin, kun sen saa niistä aika paljon pisteitä. No vasta nyt tajusin tämän pelin, mutta no, kuitenkin jonkin verran pistetä. No niin, outfitti tulee. Taas näitä hedelmäpelejä.
taas muuttuuko nää. Tällaista.